10.7. pystyvideo sinivalkoisen aurinkoisen valkoisen taivaan alla. Taikka toinen on sininen, kun katsotaan alhaalta ylöspäin. Kuntavaaliehdokas, ei mikään Sheikki Ali Hassan, vaan Seppo Lehto muistuttaa sinivalkoisista arvoista. Hauiksen mitta ei ole enää 44, mutta kai tälläkin pärjää kädenväännössä tennikseen. Ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa valkoisen Suomen 1918 vapaussoturien arvoin. Käsi nousee Herran siunaukseen. Ollaan yhteyksissä vapaussoturijat.gmail.com yhteyslistalle haussa kuntavaali- aluevaaliehdokkaita ja myöhemmin eduskuntavaaliehdokkaita. Ollaan yhteyksissä. Jatkamme matkaa. Gott sei Dank. Gott mit uns. Herra kanssamme. Adieu. Herran siunausta kaikille. Hasta luego. Moro.